No niin, eli käydään vähän chippiä läpi tässä. Eli se on erittäin tärkeä lähipeli, lähipelin lyönti. Lähipelihän ratkaisee golfissa, se ei suinkaan mikään klisee. Eli lähdetään chipin perusasioista. Otetaan pikkusen alempaa kiinni mailasta. Tuuman verran ehkä. Pidetään ranteet pallon ja lavan etupuolella koko suorituksen ajan. Ja suoritus on lähtee, niin kuin muutkin golflyönnit, niin täältä hartioista, isoista lihaksista. Eli ei koiteta työntää vaan käsillä menemään, vaan isoilla lihaksilla pyöritetään. Ja paino mielellään vasemmalla jalalla, koska palloa ei tarvitse yrittää nostaa ilmaan, vaan mailan lofti hoitaa sen. Usein näkee aloittelijoilla, harrastelijapelaajilla, paino on oikealla jalalla ja yritetään nostaa palloa näin ilman, jolloin sitten helposti duffataan tai topataan se chippi. Ja näytetään tässä nyt mallisuoritus. Näin, eli hyvin yksinkertainen, hyvä rytmi, lyhyt liike. Kuitenkin kiihtyvä aina palloa kohti. Kiitos.